Hei, kiitos Jumalalle. Kiitos Jumalalle, että sä oot lähtenyt liikkeelle ihan näin rohkeasti. Meidän täytyy olla rohkeita Herran palvelijattaria ja palvelijoita näinä aikoina. Me ollaan kokoonnuttu Jeesuksen Kristuksen nimessä tänne Saarijärven Veikon tuvalle. Meillä on täällä ihan hyvä olla. Me ollaan kuultu ihanaa ylistystä sun kanssa. Ja tästä nyt jatketaan vielä jonkun matkaa Jumalan sana äärellä. Mutta hei, ennen kuin mä teen sen, niin sähän tiedät tämän käytännön, jos olet katsonut TV7 herätysohjelmaa ja muitakin ohjelmia, joita siellä täällä ympäri Suomea nauhoitellaan, niin näähän kulkee ja toimii tukien varassa. Eli tämä kierrätysohjelma tulee sen varassa ja sen myötä, että kuulija tai sinä olet halunnut tukea tätä ohjelmaa. Ja nyt mä annan sulle taas sen mahdollisuuden, jos koet niin. Sä voit soittaa numeroon 06001077. Ja tästä sitten sun puhelinlaskusta peritään sitten noin 12 €. Mutta sä voit käyttää toistakin vaihtoehtoa, eli jos on sulle helpompi, että sä käytät omaa tilinumeroa, niin siellä sä näet sen tilinumeron ruudun reunalla, ja siellä on sitten jokaisessa ohjelmassa on aina niitä sanottu viitenumero. Totta kai, kun sä maksat laskuja missä tahansa, niin sun pitää laittaa aina viitenumero, tai muuten se herjää se maksu eikä ota vastaan. Eli tässäkin tapauksessa herätyksellä on oma viitenumero, ja se on 8028. Eli ei sun tarvi niin kauhean mieleenpanna sitä tilinumeroakaan. Kyllä sä näet siellä sitten, kun sä katsot herätystä. Ja jos sä haluat, että sun tukesi menee ennen kaikkea juuri ja tasan tarkkaan täsmälleen herätysohjelmaan, sun pitäisi sitten 2 tunnin aikana tästä tämä ohjelma loputtua se oma tukesi antaa. Joka tapauksessa kaikki tuet, mitä annetaan näihin ohjelmiin, niin ne menee Ristintuki ry:lle ja sieltä sitten ne ohjataan esimerkiksi tähän minun ohjelmaani herätys. Mutta hei, kiitos siitä. Kiitos siitä. Tässä on mennyt aikaa sun kanssa, kun ollaan herätystä tehty, ja toivon, että herätys muuttuu oikeasti herätykseksi. Ja se alkaa muuttumaan pikkuhiljaa, kun täällä ylistetään Jumalaa ja tutkitaan Jumalan sanaa. Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Herra, tämä aika on, Herra, sun aikas ja aika on sun kädelläsi. Ja me tiedetään, että kaikella asialla maailmassa on oma aikansa. Meillä on oma aika olla erilaisissa elämäntilanteissa, olla koettelemuksissa, olla kilvoituksissa, olla kiitos- ja ylistyskukkuloillakin siellä, kun Herra oikein erityisesti sä oot meitä siunannut. Isä, kiitetään siitä, että kaikki varjot muuttuu valoksi meidän elämässämme. Kaikki ne vaikeat asiat, missä me ollaan nyt oltu pitkän aikaa, Herra, ja meillä on varjot ollut meidän elämässä ja meillä on vaikea ollut liikkua ja olla kontaktissa ja pitää yhteyttä ystäviin. Niin Herra, kiitos, että nuokin varjotilanteet muuttuvat valoksi. Että alkaa paistamaan meidän elämään Jumalan rakkaus, kirkkaus ja valkeus. Niin, että me uskalletaan ja tohditaan Herraa. Herra sanoo sinulle, että hän ei tee koskaan sinulle väkivaltaa. Hän ei koskaan tee sinulle sellaista, mikä sinua vahingoittaa. Katso, rakkaani, minä tahdon antaa sinulle varmuuden. Sinä olet minun ja minä olen sinun suojamuurisi, sinun turvasi, sinun turvakalliosi. Sen tähden älä koskaan epäile. Älä epäile, vaikka maailmassa on ahdistusta ja te olette monenlaisten vaikeuksien keskellä. Te taistelette. Älä koskaan unohda, minä olen sinun turvakalliosi. Isä Jeesuksen, Kristuksen nimessä. Herra, me kaikki tarvitaan tänään erityisesti sun, Herra, antamaa viisautta meidän elämään. Sun antamaa, Herra, semmoista selkeää täsmätietoa. Herra, me tarvitaan sitä, että me jaksetaan tässä elämässä. Että me jaksetaan, Herra, olla toisille valona ja suolana, olla toisille innoittavana uskon elämässä. Herrat, me ei näännyttäisi eikä paaduttaisi omassa vaelluksessa, vaan yhä uudelleen ja uudelleen, Herra, ollaan toisiamme innoittamassa ja ottamassa vastaan toistenkin innoitusta sun ja mun elämään. Vailla, katso rakkaani, vailla totuudessa, vailla koko sydämisesti. Älä ota puolinaisia vaihtoehtoja elämääsi, vaan vailla minun sanani totuudessa. Pysy siinä,
pysy siinä, lahriaateen. Katso, elämä on pieni, hetken kiitävä on elämä meidän elämämme. Ja me tiedetään, Herra, että tämän kaiken keskellä sinä, Herra, haluat olla vaikuttamassa. Sinä haluat, Herra, olla kokonaisvaltaisesti meidän elämässä, niin että sä todellakin teet niitä tekoja, mitkä, Herra, sä oot meidän sydämeen laittanut, ja että me ollaan kuuliaisia, ollaan nöyriä ja ollaan pienellä paikalla. Ja ollaan, Herra, siis nöyryyteen laskeudutaan sun edessäsi. Tunnustetaan, että me ollaan niin pois poikettu monta kertaa, me ollaan tuikin kelvottu, miksi käyneet. Mutta Herra, kiitos, että me saadaan luottaa siihen sun johdatukseesi. Herra, me kiitetään siitä, että sä annat meille välillä koettelemuksia ja kilvoituksia. Herra, sellaisia, jotka tuntuu, että miten näistä selvitään, meidän uskoa todellakin koetellaan. Mutta kiitos, Herra, että me ei anneta, Herra, periksi, vaan me luotetaan ja me saavutetaan uskon päämäärä, se on sielujen pelastus, ja siihen sinä, Herra, meitä vedätkin uskon päämäärään, sielujen pelastukseen. Rukoile vielä sun kanssa, että anna meille se armo, että me saadaan hätääntyä pelastumattomista sieluista. Anna meille hätä ja anna meille tuska niistä, jotka kuolemaan hoippuvat ja surma paikalle. Herra, rukoilla, että me saadaan itse kukin tässä salissa ja siellä kotona olevat, niin johdattaa, Herra, sun tykösi niitä, jotka eivät sinua tunne. Oikein johdattaa, Herra, oikein ymmärtämään ja vastaanottamaan, Herra. Herra, juuri tänä aikana tarvitaan sitä rohkaisua, luottamusta, Herra, sinuun. Sä oot valinnut meidätkin tänään tähän paikkaan, Herra. Herra on valinnut sinut elämään Kristuksen yhteydessä, ja ihminen tekee paljon virheitä ja vääriä valintoja, mutta Herra, sinä olet aina totuudessa ja sä haluat aina tehdä meidän parhaaksemme. Varjele meitä, Isä, tänäänkin Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitän, Herra, parantavasta voimastasi. Kiitän sun henkesi läsnäolosta. Sä liikut täälläkin salissa, Herra. Sä parannat, Herra, siellä on suolistossa vaivaa. Jeesuksen nimessä tulkoon sinun suolisto täysin terveeksi. Ilman minkäänlaista kipua, ilman minkäänlaista väivettä. Jeesuksen nimessä kiitetään terveydestä. Kiitetään suoliston ja vatsan terveydestä Jeesuksen nimessä. Hallelujaa. Hallelujaa. Mari kinderam atmosfera. Herra, näyttää, että sulla on purentavaikeus. Sulla on purentavaiva täällä suun alueella. Ja se on sulle hankala. Se tuottaa kipua sun ylä- ja alaleuan ikeni. Ja Jeesuksen nimessä, Isä, sinä voit myöskin tuollaisen purentavaivan parantaa ilman monenlaisia operaatioita. Jeesuksen nimessä, Herra, kosketaan tämän ystävän vaivaa. Kiitos, Herra, että sinä sen teet. Ja tuli sanoa, että sun pitää lakata arvostelemasta, sun pitää lakata puhumasta pahaa lähimmäisestäsi. Sun tulee olla rakennusaineena seurakunnalla ja seurakunnassa, ei arvostelevana, ei tuomarina, ei pahan puhujana. Ole rakas ja ollaan rakentamassa seurakuntaa, ei hajottamassa, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Hallelujaa. Ja kun sä puhut, sano Herra, niin puhu niitä sanoja, jotka tuottavat elämää kuulijalle. Jotka tuottavat semmoista niin kuin kiitosmieltä sille, joka sun puheesi kuulee. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Hallelujaa. Kiitos, Herra. Herra, kosketa. Anna henkesi kosketus, Herra, meille jokaiselle. Kosketa, Herra, voimallasi. Kosketa niin, että me oikein tunnetaan, Herra, sun läsnäolosi. Me tunnetaan oikein omassa elämässä, miten sä, Herra, haluat meitä ennen kaikkea vetää puoleesi ja tuntea sen, että todella sä annat meille sen, mitä me tarvitaan. Sä annatko me anotaan ja kiitetään. Kiitetään, Herra, tänäänkin siitä, että sä annat kaiken sen, mikä talouteen, Herra, ja elämiseen tarvitaan. On niin paljon, Herra, vaan näyttää sun ankaran ahdistavan tilanteesi. Sä ihmettelet, miten sinä ikinä tuut selviämään näistä velkotaakoista, mikä sun päälläsi on. Herra, auta. Mitä minä voisin, Isä, edes rukoilla tähän? Auta tuota ystävää, joka on ahtaassa tilanteessa. Herra, sä itse lupaat, että sä annat
mitä me tarvitaan, ja sinulla on kullat ja hopeat, ja sinä sanot vielä, että riittää, kun meillä on elätys ja vaatteet, niin Herra, me oikein kiitetään siitä, että me saadaan kiittää siitä, mikä meille on tarpeen arkipäivässä, ja se me saadaan, Herra, sinulta. Ei ole mitään, ei enempää eikä vähempää, vaan se tarpeellinen, minkä sinä, Herra, meille olet luvannut sanasi kautta. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Isä, jää siunaamaan meitä täällä, jää siunaamaan, Herra, siellä kotona ystäviä ja Herra, meitä täällä. Herra, kiitos, että sinä olet läsnä siellä, missä sinun omasi ovat. Ja meitä on enemmän kuin 2 tai 3. Kiitos, että olet meidän kanssamme. Jeesuksen Kristuksen ihanassa nimessä. Amen. Oikeastaan niin kuin on puikkaroinut ja oikein vähän niin kuin, että voi että, kun tämä on niin laaja alue ja tämä on niin iso asia. Ja tuntuu, että mitä siitä voi puhua, mutta jotenkin kuitenkin mä raapasen tätä Raamatun paikan osaa ja tämä menee Vanhan testamentin puolelle. Ihan tavalliseen perheeseen, leeviläiseen sukuun, syntyi pieni poika. Se oli vain sitä aikaa, että israelilaiset, jotka asuttivat Jerusalemia, tekivät orjan lailla töitä siellä ja raskaan työtaikan alla olivat, niin siellä kuninkana ollut henkilö huomasi, että nämä israelilaiset, ne on niin kerta kaikkiaan se kievää porukkaa ja sitten ne on niin työteliäitä ja kohta ne ottaa koko tämän valtansa tämän komean maan, että tähän täytyy joku muutos saada. Ja kuningas antaa, kuulkaa, kätilöille semmoisen kehotuksen, että kun israelilainen vaimo on raskaana ja sitten kun synnytyksen hetki tulee, niin kaikki lapset, jotka syntyy poika lapsena, niin ne pitää surmata heti syntymän jälkeen. Aika järkyttävä käsky. Mutta tiedätkö, että täällä on kaksi kätilöä mainittu, Bua ja Sifra, jotka olivat Jumalaa kunnioittavia ja Jumalan vanhurskaita naisia. Ja kun he saivat tämän käskyn, niin he eivät voineet sitä kuninkaan käskyä noudattaa, vaan he aina kun lapsi syntyi, niin he jättivät eloon. Tytöt sai kaikki jäädä eloon, mutta poikan lapset piti sinne syntymän hetkellä surmata kuninkaan käskyn mukaan. Että ei tule lisää tätä voimakasta kansaa, joka kaikkeen näyttää pystyvän. No, nyt kuningas ihmettelee, että mitä, että miksei hänen neuvojaan totella, niin kätilöt sanoo, että israelilaiset vaimot, hebraalaiset vaimot eivät ole niin kuin egyptiläiset, että ovat voimakkaita. Ja ennen kuin kätilövaimo tulee heidän luoksensa, he ovat jo synnyttäneet. Ja sen jälkeen ei ole enää mitä tehdä, sillä he todellakin kunnioittivat Israelin pyhää. Näin syntyy myöskin tämä mies, tämän poikanen, syntyy tähän leeviläiseen perheeseen. Ei sanota sen kummempaa, kun sanotaan, että oli mies, joka oli Leevin sukua, ja hän otti vaimoksensa leeviläisen neidon. Ja nyt vaimo tulee raskaaksi ja synnyttää pojan. Sä tiedätte, että Raamattu sanoo täällä, että joka ikinen pojan puoli tai poikapuoli, joka avaa äidin kohdun, on Jumalalle pyhitetty. Eli se poikapuolia koskee se asia. Kun poika syntyy, niin se on aina, kun hän avaa Jumalan tahdosta syntyy ja avaa äidin kohdun, hän on Jumalalle pyhitetty. Muista sinunkin perheessäsi. Jos sulla ensimmäinen on ollut poikalapsi, niin hän on Jumalalle pyhitetty. Mutta kun käski oli käynyt, että kaikki nämä lapset pitää surmata, niin äiti niin kuin näki tämän ihanaksi tämän pojan, joka syntyi, ja hän 3 kuukautta pystyi pitämään salassa tätä lasta. Ettei kukaan sitä tiennyt, että tämmöinen poika on jäänyt eloon, kaikki piti surmata. Mutta sitten tuli niin ikää tälle pojalle, että hän ei voitu enää pitää salassa eikä piilossa. Ja sä tiedät, että äiti ja varmaan perhe keksi semmoinen viisaan idea, että tehdään tämmöinen kaislaalku ja pannaan sinne niin virtaan sinne menemään. Että jospa joku sen vaikka hänet sieltä pelastaisi, ja näin kävikin. Näin kävikin. Jumalan suunnitelma meni eteenpäin. Siellä Faaraon tytär oli kylpemässä, kun hän näkee tämän. Ja hän haluaa ottaa tämän pojan itselleen. Se kokee, että kun se tulee virran mukana, niin tämä on jotenkin varmaan ihan hänelle tarkoitettu. Ja ottaa tämän lapsen. Ja sä tiedät, että hän antoi myöskin hänelle nimen Mooses. Sanotaan, että vesi ja virta tarkoittaa mo-sanaa ja uuses tarkoittaa ylös vedestä. Eli Mooses, vetää ylös vedestä, oli sitten hänen nimensä.
Hän kasvoi egyptiläisessä viisaudessa, taidossa ja tiedossa. Ensimmäiset 40 vuotta Mooses kasvoi egyptiläisessä viisaudessa, tiedossa ja hän sai kaikki sen viisauden ja koulutuksen ja ymmärryksen egyptiläiseltä. Ja Faaraan tytär piti häntä omana poikanaan. 40 vuotta oli kulunut, niin eräänä päivänä hän menee sinne omiensa sekaan ja huomaa, että egyptiläinen mies sortaa hebrealaista miestä. Niin täällä sanotaan näin, että hän sanoo täällä, että hän, kun hän katselee ympärille ja joka puolelle hän näkee, ettei kukaan ollut lähettyvillä, lyö hän egyptiläisen kuolijaksi ja kätkee piilottaa hänet sitten hiekkaan. Ja sehän on selkeä murha, eikö vaan? Mooses teki murhan. Hän murhasi egyptiläisen miehen. No tulee toinen päivä, sitten hän menee ulos ja näkee taas niin kuin hebrealaiset miehet siellä tappelemassa keskenään. Ja hän menee siellä ja sanoo syylliselle, että miksi sinä lyöt tovereasi? Ja hän vastaa, että toinen saastaa, että kuka on sinut asettanut meidän päämieheksenä ja tuomareksi, että aiokkona tappaa minutkin niin kuin sä tapuat eilen tuon egyptiläisen. No arvatkaa, Mooses säikähti ja kauhistui, että hyvä ihme, se on tullut julki, se on tullut ilmi. Ja mitä hän teki? Hän pakeni. Ajatellaan tänäkin päivänä, että monta kertaa kun on tiedetään, että ollaan syyllinen johonkin, niin helposti piiloudutaan tai paetaan, koska ei uskalleta kohdata sitä totuutta. Tämän kohdalla hän lähtee, ja tiedätkö, että hän lähti todella lopullisesti. Hän meni niin kauas, että tuli Midianin maahan. Ja siellä hän sitten väsyneenä istahtaa yhdelle kaivolle ja sinne tulee sitten erään paikallisen papin. Täällä sanotaan, että tämän papin nimi oli Rekuel ja hän oli midianaisia pappeja. Ja hänen 7 tytärtään, olipa ollut siunattu papin elämä, 7 tyttöä oli hänelle syntynyt ja he tulevat sitten ammentamaan sieltä vettä kaivolta isän lampaille, niin siellä on sitten muut paimenet ovat ärsyntyneitä siitä ja ajavat pois tyttäret, että älkää tulko tänne, mutta Mooses näkee tänne kaltojen kohtelun ja hän menee sitten ja juottaa nämä lampaat ja kun he menee sitten kotiin, niin Rekuel kysyy, isä kysyy, että no miten te näin nopeasti jouvutte, että miten te näin äkkiä lampaat juotitte, niin sanottu, kun siellä oli yksi mies, semmoinen yksi hebrealainen mies, joka auttoi meitä, että hän niin kuin oli auttamassa meitä, niin hän sanoi, että anteeksi, oli egyptiläinen mies. Niin hän sanoi tyttärelle, että missä hän on ja miksi te jätitte hänet sinne, että minkä nyt hakemaan hänet äkkiä tänne, että hän aterioitsi meidän kanssamme. Ja tytöt lähtee etsimään Moosesta ja Mooses lopulta suostuu asumaan tämän miehen luona ja hyvin hän siinä kävi. Lopulta Mooses saa hänen tyttärensä Sipporan vaimoksi. Eli ajatella. Mooseksen elämä oli minusta erikoinen, kun sitä tutkii. Hän eli ensimmäinen 40 vuotta, eli Egyptin viisaudessa, tiedossa ja taidossa, oli siellä kasvatuksessa näkemässä kaikkea sitä kauneutta ja sitä uljautta, mitä siellä maassa olikaan. Sai kaiken varmasti, mitä halusi Faaraon tyttärenä. Sitten hän pakenee. Toiset 40 vuotta hän oli Midianissa. Se kesti toiset 40 vuotta. No nyt, kun lasketaan yhteen, hän on 80-vuotias. Mutta sitten kolmas 40 vuotta koitti, ja tämän ajan tämä Jumalan valittu mies oli johdattamassa Israelin kansaa, ja ne kaikki valtavat teot, mitä Jumala hänen kauttaan teki. Mutta mä niin kuin ajattelin tätä, siis tätä ei voi tämmöisessä yhdessä kokouksessa käydä läpi tätä valtavaa asiaa, mutta mä haluan raapasta tätä sun kanssasi. Koska minusta se on valtava työ. Ei hän ollut mitenkään erikoinen, kun hän syntyi. Hän oli tavallisen perheen tavallinen pieni vauva. Mutta Jumala oli tehnyt hänen elämänsä suunnitelman. Rakas Jumala oli tehnyt hänen elämänsä suunnitelman. Kun hän siellä sitten, mitä hän joutui tekemään? Miksi hän pääsi? Paimeneksi. Hän rupesi paimentaa appensa lampaita. Ja varmasti teki sen sydämestään. Ja mä oikein mietin, kun hän siellä kulki lampaiden jäljessä ja ajoi niitä milloin minnekin, että miten hän varmasti siihen asti sitä elämäänsä mietti, että mitä hänen elämänsä on tapahtunut ja että miten hän on kasvanut siellä Faaraan tyttärön, nähnyt sen loiston ja kaiken sen komeuden, mikä siellä oli. Ja miten kuitenkin se sydämen maaperä, kun hän oli hebrealaisesta syntynyt hebrealainen, niin miten se kuitenkin jotenkin se veri veti sinne omien puoleen. Eräänä päivänä, täällä sanotaan täällä luvussa, toinen Mooses
toinen luku ja siellä jakeessa 25-24 sanotaan näin, että Jumala kuuli heidän vaikeramoisinsa, eli Israelin kansan, koska he olivat orjana, he olivat raskaan työn raataja. Ja Jumala kuuli heidän vaikeroimisensa ja Jumala muisti liittonsa Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin kanssa. Ja Jumala katsoi israelaisten puoleen ja Jumala piti heistä huolen. Kolmas luku alkaa. Mooses oli siellä appensa Jetron Midianin papin lampaita kaitsemassa. Ja kun hän sitten kerran ajoi lampaita erämään tuolle puolelle, tuli hän Jumalan vuoren Horebin tykö sinne juurelle. Siellä tapahtuukin jotain ihmeellistä. Herran enkeli ilmestyy Moosekselle. Millä lailla? Ei mitenkään tavallisella lailla. Ei mitenkään tavallisella tavalla. Hän yksis kattelee siellä ja katsoo ja ihmettelee, että kun tuolla on tuollainen orjantarppurha pensas, hän näkee, että pensas palaa siellä aivan ilmiliekissä. Aivan ilmiliekissä ja jäi oikein katsomaan, että mikä on, ei näytä palaavan tuo pensas, vaikka siinä on ihan selkeästi tuli ja liekit. Ja hän ajattelee, että minäpä käyn tuolla ja katson tuota suurta näkyä, miksi ei pensas pala poroksi. Ja Herra näkee hänen tulevan katsomaan, Herra, Jumala huutaa Moosekselle, Mooses, Mooses. Ja mä voin kuvitella, kun hän kuulee äänen kutsuvan hänen nimeään, hän sanoo, tässä olen. Kun sinua huudetaan, kuule, ihan valveilla ollessa sulle sanotaan sun nimi Marja-Liisa. Marja-Liisa. Niin varmaan sun suusta tulee, Herra, tässä olen. Mooseskin, tämä mies hämmästyksessään sanoo, tässä olen, mutta hänelle sanotaan, älä tule lähemmäksi. Älä tule lähemmäksi, älä tule tänne, vaan riisu kengät jalastasi. Hänelle sanotaan, paikka, missä se on pyhä maa. Aika uniikki tapahtuma Mooseksen elämässä. Hänelle puhutaan, kuule, miten Jumala hänelle puhuu. Minä olen sinun isäsi Jumala, Abrahamin Jumala, Iisakin Jumala ja Jaakobin Jumala. Ja Mooses peittää kasvonsa, sillä hän pelkäsi katsoa Jumalaa. Myöhemmin, kun mennään Mooseksen elämässä eteenpäin, 40 vuotta taas täytyy, tulee 80 täyteen ja lähdetään elämästä viimeistä 40 vuotta, sillä hän eli 120-vuotiaaksi. Niin tuli tilanne, jossa hän peitti toisella tavalla kasvonsa. Hän oli Jumalan kasvojen kirkkauden edessä ollut siellä vuorella 40 päivää ja 40 yötä juomatta syömättä odottamassa Jumalan puhetta, koska hänelle sanottiin, tule nouse vuorelle. Ja kun hän sieltä palasi, niin hänen kasvonsa olivat kirkkaat ja loistivat. Ja Israelin kansa oikein pelkäsi, että mitä Moosekselle tapahtui. Ja tiedämme, että se matka kesti hänellä kaksi kertaa. Kaksi kertaa. Mä en tiedä, onko muita Raamatun miehiä, jotka olisivat kaksi kertaa paastonneet 40 päivää ja 40 yötä. Mooses teki sen. Jumala puhuu hänelle. Minä olen nähnyt kansani kurjuuden Egyptissä ja kuullut heidän huutonsa sortajainsa tähden, niin minä tiedän heidän tuskansa. Sen tähden minä olen astunut alas vapauttamaan heidät egyptiläisten kädestä ja johdattamaan heidät siitä maasta hyvään ja tilavaan maahan. Maahan, joka vuotaa maitoa ja mettä, sinne missä kanadalaiset, heettiläiset, amorilaiset, persiläiset, hiviläiset ja jepusilaiset asuvat. Ja nyt on israelisten huuto tullut minun korviin ja minä myös olen nähnyt sen sorron. Tiedätkö, tämä sanon sulle ystävä, että tänäkin päivänä, kun me huudetaan Jumalan puoleen hädässä ja ahdistuksessa ja omassa tilanteessa, Jumala taivaassa kuulee. Jumala taivaassa kuulee meidän hätähuudon, meidän ahdistuksen, meidän odotuksen, että Jumala tässä ja tuossa kohti parantaa minut sairaudesta. Jeesuksen nimessä. Hallelujaa. Hallelujaa. Niin mene nyt, minä lähetän sinut Faaraon tyköön ja vie minun kansani Israelista pois Egyptistä. Kuvittelepä vähän tuota tilannetta. Siellähän paimenena on ja Jumala sanoi, että kuule, mene nyt ja vapata se mun kansani. Ja vie se pois sieltä Egyptin orjuudesta. Mitä Mooses sanoo? Mikä minä olen menemään Faaraon tyköön ja viemään israelaisia pois Egyptistä? Mutta siihen vastasi Jumala jotain, joka varmasti ehkä jonkun verran rauhoitti Mooseksen sydäntä. Minä olen sinun
kanssasi. Minä olen sinun kanssasi. Mulle tämä lause on aina vähän sykähdyttävää, sillä omassa elämässänikin olin saanut kuulla kerran tiukassa ja vaikeassa tilanteessa, kun oli hyvin ahdistava hetki ja tuntui, että ei ole pois pääsyä. Hän sanoi minulle, minä olen sinun kanssasi. Ja se tuli niin painolla ja voimallisesti sydämen maaperään, että mulla ei ollut käynyt mielessäkään, että mä sitä sanaa epäilisin. Minä olen sinun kanssasi. Tämä olkoon sinulle tunnusmerkkinä, että minä olen lähettänyt sinut, kun olet vienyt kansan pois Egyptistä, niin että palvelet Jumalaa tällä vuorella. No, Mooses sanoi Jumalalle, että katso, kun minä menen israelisten tyköön ja sanon heille, että teidän isänne Jumala lähetti minut, niin he kysyvät kuitenkin multa, että mikä hänen nimensä on. Niin mitä minä sitten sanon? Mitä minä sanon? Hän vastaa, Jumala vastaa Moosekselle, minä olen se, mikä minä olen. Ja hän sanoi vielä, että sano israelilaisille näin, että minä olen lähetti sinut, minut teidän luoksenne. Minä olen lähetti minut teidän luoksenne. Tämä minä olen, oikeastaan se on kirjaimelti, jos mä en varmaan lausu sitä oikein, tässä on vaikea lausua, eli E-H-J-E-H. Tarkoittaa minä olen, mikä minä olen. Eli minä olen, minä olin, minä olen ja minä tuleva olen. Minä olen sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Kun tässä Israelin Jumala, Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala kutsutaan nimellä Jahve. Ja se on meille tuttu nimi. Jumala sanoi vielä Moosekselle, että sanoi israelilaiset näin, Herra teidän Jumalanne, isienne Jumala, Abrahamin Jumala, Iisakin Jumala ja Jaakobin Jumala, lähetti minut teidän luoksenne. Tämä on olema minun nimeni iankaikkisesti ja näin minua kutsutaan sukupolvesta sukupolveen. No eipä ollut helppo tehtävä. Mä koen, että Mooses joutuu varmaan ihan paniikkiin ja epätoivoon, että miten tämä kaikki voi olla mahdollista. Ja kuitenkin täällä sanotaan, että minä annan tämän kansan päästä egyptiläisten suosioon niin, että he lähtiessään ette lähde tyhjin käsin. Mä oon kirjoittanut tähän varustus, tämän jakeen viereen, sillä vaan jokainen vaimo, joka on pyytävä naapurilta ja luonaan majaleviltä vaimoilta, hopea ja kulta, kaluja ja vaatteita, ja niihin te saatte pukea tyttärenne ja poikanne ja viette ne saaliina egyptiläisiltä. Kun he sitten lopulta pääsivät lähtemään monen tilanteen kautta 10 vuosien jälkeen, niin tosiaan heitä varustettiin kaikilla kullalla ja hopealla ja kaikilla mahdollisilla rikkauksilla. He saivat varustuksen lähtiessään. No nythän tietysti aivan normaalia, ainakin minun mielestä on se, että Mooses epäilee oikeasti tätä juttua, että onko tämä ja miten tässä käy. Ne sanoo, katsoo, jos he eivät usko minua, eivätkä kuule minua, vaan sanovat, että ei ole Herra sinulle ilmestynyt. Ei me uskota tuota. Hän sanoi, hän antoi sitten ensimmäisen tunnusteon. Mikä sinulla on siinä kädessäsi, hän sanoo, sauva. No heitäpä se siihen maahan. Ja Mooses se itse sauvan siihen maahan, ja me tiedetään, mitä tapahtui. Siitä tuli hetkessä käärme. Ja se käärme alkoi nukertaa siinä. Ja hän sanoi, että siitä he uskovat, että Herra teidän heidän isiensä Jumala, Abrahamin Jumala, Iisakin Jumala ja Jaakobin Jumala on sinulle ilmestynyt. Nyt Herra sanoi, että pistä kätesi. Se piti ottaa se kiinni siitä käärmeestä ja se muuttuu heti sauvaksi. Sitten sanotaan toinen tunnuste, kun pistä kätesi poveen. Ja hän pistää ja vetää pois, ja se on ihan lumivalkea pitalista. Pistä kätesi takaisin poveen, ja hän pisti takaisin povensa ja vei ulos sen povestansa, ja katsoi ihan niin kuin muutkin kädet ja muukin iho. Jos he eivät usko sinua, niin eivätkö tottele sinua ensimmäistä tunnustaikoa, niin kyllä ne varmaan tuohon toiseen jo uskovatkin. Ja kolmas tunnusteko oli se, että ota astialle vettä Niilin virrasta, ja kaada se, ja tuo vesi on muuttuma vereksi. Ja nämä olivat niitä ihmeitä. Ja me tiedetään kaikki, että niitä ihmeitä tapahtui tosi paljon. Ne olivat niin suuria ihmeitä, että kukaan muu Jumalan kutsuttu mies ja palvelija ei ole noin valtavia ihmeitä nähnyt, kun Mooses sai silmästä silmään katsella. No mitä sitten? Mooses vielä hätännyksissään keksi, että ei tästä tule mitään, että mä en pysty herra siihen.
Oi Herra, en minä ole puhetaitoinen mies. En minulla ole, sen jälkeen eikä tämän jälkeen, kun sinä puhuit palvelijallesi, niin ei minulla ole mitä sanoa, sillä minulla on hidas puhe ja kankea kieli. Herra sanoi, että kuka on sinulle antanut ihmiselle suun ja kuka on antanut, tai kuka tekee mykän tai kuuron näkevän tai sokeen. Enkö se ole minä, Herra? Minähän tämän kaikin teen. Mene siis, minä olen sinun suusi ja sinun apunasi ja opetan sinua, mitä sinun on tehtävä. Mutta sitten tulee ihana paikka, kun hän sanoi, että en minä pysty enkä kykene, että lähetä Herra, lähetä kuka muu tahansa, mutta elää minua. Oletko sinä koskaan omassa palvelutyössäsi tehnyt tätä kompromissia Jumalan kanssa, kun Herra kutsuu sinut, että sinä sanot, että hei, että lähetä Herra joku muu, mä en pysty. Onko sulle käynyt niin? Itse asiassa voin sanoa, että mulle ainakin kävi niin. Kun Herra kutsui ja sanoi, mikä se kutsun merkitys on mun elämään, kun hän sanoi, että vapauta vangit, että kirvoita kahleet. Niin kyllä minä sanoin, että Herra, että mikä tahansa muu, mutta että vapauttaa vangittu ja riivattu. Ei Herra sitä. Joko sinä olet Jumalalle kuulijainen, Jumalan tarjolle kuulijainen, tai sitten sinä et ole. Ja siinä on siinä, että me ollaan kuulijaisia, eikö vähän? Siinä on se juuri siinä, että me ollaan vähässä uskollisia. Onhan sinulla veljesi Aaron. Minä tiedän, että hän osaa puhua. Ja katsoa, hän tuleekin sinua vastaan ja hän näkee sinut ja iloitsee hän sydämessään nähdessään Mooseksen. Eli Aaron oli ikään kuin täällä yhdessä paikkaa sanoi, että täällä sanotaan luussa 5 näin, että näin sanoi Herra Israelin Jumala, päästä minun kansani viettämään minulle juhlaa erämaassa. He menevät sinne ja jo toinen paikka sanoi, että sinä olet niin kuin Israelin egyptiläisten Jumala ja Aaron veljesi on heidän profeetta. Mutta Jumala pienellä kirjoitettuna siellä oli täällä Raamatun sanassa. He menevät todellakin ensimmäiselle vierailulle ja vievät tätä sanomaa Faaraalle. No mitä Faaraa sanoo? Kuule, mitä sinä kuule näitä miehiä pidät työtä tekemästä? Alkakahan laputtaa siitä työpaikalle, että siellä on niin paljon työtä, että menkää töihin ne. Katsokaa, niin paljon muutakin joutoväkeä on maassa, että tahdotte vaan saattaa meidät kulkemaan työttömänä. Ja Faara antoi sinä päivänä käskyn, että työntekijöille ja päällysmielille sanoa, että paljon suuremmat taakat pitää antaa sinä nyt työntekijöille. Ei saa antaa valmiita tiiliä, vaan pitää antaa oljista itse tekemään kaiken. Ja valtava työtaakka tuli edelleen enemmän Israelin kansan ylle. Ja me tiedetään, että Jumala antoi valtavat merkit kansallensa, mutta myöskin egyptiläisille. Kaikki ne merkit, mitä tapahtui, kaikki ne vitsaukset, joista kaikki meistä tietää, tapahtui aivan silmien nähden. Aivan todellisesti. Ne ei ole mitään satua, se on aivan totta, nämä vitsaukset todellakin tapahtui. Ja ensimmäisenä Niilin vesi muuttuu vereksi. Ja toisena on kolmantena ja neljäntenä vitsauksena on sammokot, sääsket ja paarmat. Ajattelin, niitä ei ole vain muutama siellä täällä, vaan se tuli koko maa täyteen niitä. Järkyttäviä. Viides ja kuudes ja seitsemäs oli karja, rutto, paiseet, rakeet. Ja yhdeksäs ja kymmenes oli kahdeksas ja yhdeksäs oli heinäsirkat ja pimeys. Ajattelepa siellä sanotaan siellä kymmenes luvussa, että tuli semmoinen pimeys, niin valtava pimeys 3 päiväksi, että sitä olisi voinut käsin koskettaa sitä pimeyttä. Kukaan ei pystynyt ollenkaan liikkumaan yhtään mihinkään, koska heillä ei ollut mahdollisuus liikkua eikä kulkea. Ja paitsi, tiedätkö mikä erikoisuus siinä oli Jumalan sanan mukaan? Kaikkialla muualla nämä tapahtui Egyptissä, mutta israelilaisten leirissä ei tapahtunut yhtään mitään. Kun siellä oli täydellinen pimeys egyptiläisillä, Israelin heimolla oli täydellinen valo ja valkeus. Ja päivä. Eli Jumala piti huolen kansastansa siinäkin vaiheessa, kun vitsaukset kohtasivat. Täällä sanotaan 10. luku, viimeinen jäi, että Mooses Faaraa sanoi, että mene pois luotani ja varo, et enää tule kasvojeni eteen, sillä sinä päivänä, kun sä tuut, niin sinä kuolet. Mooses sanoi hänelle, että kuule oikein, sinä puhutkin, että en minä enää tulekaan tämän jälkeen. Ja se ei tullutkaan enää sen jälkeen, sillä viimeinen vitsaus oli koittamassa. Ja me kaikki tiedetään, mikä se viimeinen vitsaus oli. Kansan kaikki esikoislapset kuoli.
Se oli aika kova juttu. Ajatakaa, missä kaikki alkoi. Kaikki poikalapset surmattiin. Ja nyt tullaan tähän. Ja niin tapahtui. Faaraukin jopa sanoi, että rukoilkaa mun puolestani. Auttakaa. Hän menetti myöskin esikoisensa. Ja sellainen pauhu ja itku ja huuto kuului Israelin leiristä, että sitä ei ikinä koskaan maailmassa kuultu semmoista huutoa ja parkua. Raakel itkee lapsiensa, ei heitä enää ole, sanottiin siellä juutalaisten kohdalla tai Israelin heimon kohdalla. Me tiedetään se, että tämän jälkeen Jumala antoi erikoisen tehtävän Moosekselle. Eli ensimmäinen tärkeä tehtävä oli se, että Mooses asetti pääsiäisen ja siihen kaikki kuuluvat asiat. Mä en sitä pääsiäistä käynyt tässä läpi sen kummemmin, mutta me tiedetään, että se oli merkityksellinen, koska se oli esikuva Jeesuksen ristiinnaulitsemisesta ja hänen kuolemasta ja hänen sovitustyöstään. Tämä Jetron vävypoika oli erityisellä paikalla. Hän oli Sipporalle miehenä ja hän oli myöskin tämmöisenä Israelin kansanjohtajana. Mietipä mielessäsi, rakas, kun Jumalan sanaa tutkit, että onko joku sellainen tehtävä Raamatun miehillä ollut, joka on suurempi kuin Mooseksen. Mä en löydä semmoista. On paljon Jumalan profeettoja, on paljon Jumalan miehiä, on apostolit tehnyt suuria tekoja, mutta Mooseksen tehtävä ja työ oli ensisijaisen suuri ja ihmeellinen. Tämä poika, joka oli tavallinen poika, joka kasvoi vanhempiensa luona. Tiedätkö muuta, kun Raamatussa sanotaan, että Mirjami oli siellä hiiviskelemässä siellä kaislikossa ja näki sitten Vaaran siellä tyttären ja meni sanomaan, että mä tiedän, kun hän Vaaran tytär sanoi, että kyllähän tämä on ihan selvästi hebrealaisten lapsia. Ja se oli kuitenkin niin pieni, 3 kuukautta. Niin Mirjami siellä hiivikseen ja sitten se menee ja sanoo Vaaran tyttärelle, että mä tunnen yhden hebrealaisen vaimon, joka voisi imentää tätä lasta. Ja halleluja, äiti sai poikansa takaisin. Noin 3-vuotiaaksi hän sitten imetti tätä omaa lastansa, joka oli ainoa ajan eloon sitten niistä, jotka sitten surmattiin. Ja musta ihana, kun yksi sellainen ihana veli, rakas veli, Herran palvelija veli sanoi, että siinä kohti Raamatussa sanotaan lapsilisät. Sillä Faaraon tytär maksoi siitä palkkaa sille Moosiksen äidille, kun hän imetti häntä sitten noin 2-3-vuotiaaksi. Juutalainen vaimo imettää lapsensa noin 2-3-vuotiaaksi. Ja niin hän sai sitten palkkaa siitä oman lapsensa imettämisestä ja hoitamisesta. Kuvitelkaa. Osaatko kuvitella sitä, että laitetaan pois, murehditaan, miten hän sille käy, ja sitten hänet tuodaankin takaisin. Ja saa pitää vielä 3 kuukaudesta eteenpäin noin 3-vuotiaaksi oman lapsensa siellä kodissaan. Hallelujaa. Kylläpä te iloitsette nyt Mooseksesta ja Mooseksen äidistä. Ihan kertakaikkiaan sanomattomalla ilolla Jeesuksen nimessä. Mutta oikeasti mieti, tämä on ihan totta. Tämä on ihan totta. Tämä on elämä, johon voi asettua ymmärtämään, mitä tapahtui. Tuli päivä, jolloin Jumala sitten kuljetti tätä kansaa. Hän kuljetti tämän vaelluksen aikana, 430 vuotta ensinnäkin Egyptissä ollutta orjuutta, ja sen jälkeen päästään vaeltamaan luvattua maata kohti, joka vuotaa maitoa ja mettä, sanoi Jumalan sana. He olisivat voineet 40 päivässä mennä sen matkan, mutta he tekivät sitä 40 vuotta. Napinaa, mitä kaikkea, epäjumalan palvelusta, kultaista vasikkaa, kaikkea, sillä oli matkalla. Ja Mooses joutui tekemään kompromisseja, hän huusi Jumalan puoleen monet kerrat tuon tottelemattoman kansan puolesta. Jopa niin pitkälle mentiin, että Mooses menetti oman paikkansa Jumalan luvatun maan keskellä siellä luvatussa maassa. Hän menetti sen paikkansa. Sä tiedät, mitä tapahtui. Kansalla oli koko ajan jano. Sitä mentiin sinne Maaran lähteille ja Meriban äärille. Ja lopulta sitten päästiin Eelemiin ja siellä oli sitten palmupuita ja siellä oli sitten makeaa vettä. Ja kansa napisi. Ajattele, noin 600 000 miestä, sanotaan Raamatussa, plus naiset ja lapset mukaan, plus sekakansa, mikä lähti mukaan. Mietinpä vähän hiljaa kuulee, että kuinka paljon oli tätä kansaa, joka vaelsi. 1,000,000-päinen kansa.
Kuvittele, ei siinä yhdessä hetkessä mennä kuule tuon kansan joukollani eteenpäin. Ja he vaelsi. Saa vielä sanoa, että ne, jotka lähtivät sieltä Egyptin maasta, eivät koskaan päässeet perille, vaan he kuolivat sillä välillä. Ja heidän lapsensa olivat ne, jotka sitten tulivat luvattuun maahan. Jumala teki valtavia ihmeitä. Se, mikä oli valtava ihme myöskin, että Jumala oli sanonut, että sä johdatat kansani luvattuun maahan. Ja kuitenkin koko ajan oli vaara siitä. Faarao aina vaan pahdotti sydämensä. Hän sanoi, että kuule, nyt minä päästän teidät menemään. Mutta kuitenkin kohta, kun tuo ja tämä vitsaus oli ohi, hän sanoi, että joo, että ei, että eihän laskekaan. Että vielä saatte olla työtä tekemässä täällä. Ja lopulta sitten kuitenkin he lähtivät. Kun he lähtivät, he saivat paljon mukanaan tavaraa viedä. Egyptin kansalaiset antoivat paljon tavaraa heille ja he lähtivät. Varmasti vähän pelko sydämestä, että päästäänkö menemään ja tuleeko vaaran sotajoukot perässä. Ja niinhän siinä lopulta kävi. Ajattele, tulipatsas heitä johdatti pimeässä ja semmoinen valopatsas, savupatsas päivällä. Ja se oli vielä, sitten lopulta siirrettiin siellä merenrannalla niin tai taakse, että he eivät voineet toisiansa nähdä. Ja mä voin miettiä, mä voin kuvitella, mä voin ajatella sitä, kun Jumala sanoo ehkä pitkästä aikaa viimeisen kehotuksen, sanoo, että ota savva ja lyö merta. Ja kun hän sen teki, se näky oli aivan järisyttävän, järkyttävän, ihmeellinen. Se meri alkaa jakautumaan. Jakautuu. Tämä puoli menee röykkiöksi tuonne ja alapuoli juoksee ja menee menojansa. Siinä on kuiva tie edessä. Ja he lähtevät. Ja he kulkevat. He menevät kuivaa myöten toiselle puolelle rannalle. Mutta mitä tekee faarao? Syömistyy ja ajattelee, että ei päästetä. Nyt pitää ajaa takaa. Parhaat sotaväet, parhaat ratsut, parhaat sotamiehet lähetetään perästä menemään. Ja he tulevat meren keskelle. He tulevat sinne ja ovat siellä tulemassa. Ja varmaan Israelin kansa pelotti, että nyt tämä sotajoukko saa heidät kiinni. Mutta kun Mooses varmaan viimeisenä nosti jalkansa sieltä merestään, niin Jumala sanoi hänelle, että heillä tässä on asiaa. Mitä tapahtui? Koko sotaväki, koko ratsujoukko, kaikki hukkuivat. Sanotaan, että kuolleita oli rannalla vaikka kuinka paljon. Kaikki he hukkuivat. Siellä viritettiin sitten ihan virsi toisella rannalla. Minä veisän Herralle, sillä hän on ylen korkea. Hevoset ja miehet mereen syöksi. Herra on minun väkevyyteni ja ylistysvirteni. Hänestä tuli minulle pelastus. Hän on minun Jumalani ja minä ylistän häntä. Hän on minun isäni Jumala ja minä kunnioitan häntä. Herra on sotasankari. Herra on hänen nimensä. Faaraon vaunut ja hänen sotajoukkonsa hän suisti mereen. Hänen valitut vaunusoturinsa hukkuivat kaisla mereen. Syvyys peitti heidät, he vajoisivat pohjaan niin kuin kivi. Sinun oikea kätesi, Herra, sinä voimassa jalo, sinun oikea kätesi, Herra, murskaa vihollisen. Valtasuuruudessani sinä kukistit vastustajasi ja sinä päästit vihasi valloilleen ja se kuluttaa heidät niin kuin korret. Ja sinun vihasi puhalluksesta kokoontuivat vedet, laineet seisahtuvat roukkioiksi, syyden aulot hyytyivät keskelle merta. Vihollinen sanoi, minä ajan heitä takaa, saavutan heidät, minä jaan saaliin ja tyydytän heissä koston himoni. Minä paljastan miekkani, minun käteni hävittää heidät. Sinun tuulesi puhalsi ja meri peitti heidät. He upposivat valtamesiin niin kuin lyijy. Näin tapahtuu, rakas, tänäkin päivänä sielun vihollisella ja vihollisen voimille, henkivalloille, kun me luotetaan ja uskotaan. Jeesuksen nimessä mereten syvyyteen. Me saadaan Jeesuksen Kristuksen nimessä käskiä merten syvyykseen. Ja siellä on oleva sinunkin syntisi ja minunkin syntyni merten syvyydessä. Eikä mikään voi perottaa sitä, mikä Jumala meidän elämäämme antaa. Ja rakas, tahdon rohkaista sinua. Ole sillä paikalla luja ja rohkea. Ja muista, miten Jumala yhtä miestä käytti Israelin kansan keskuudessa ja vapautti israelilaiset. Jeesuksen Kristuksen nimessä ole ylistetty. Amen.